tuli just tänne salille ja mä ajattelin tehdä tällä kertaa vatsatreenin ennen muuta treeniä, koska siis mä vihaan ihan yli kaiken vatsojen treenaamista. Mä en tiedä mikä juttu se on, mutta en niinku tykkää yhtään. Uusimmassa Sport-lehdessä oli Joosua Visurin 5 minuutin vatsatreeni. Ajattelin tehdä sen ja kuvata sen teille samalla. Toivottavasti osaan tehdä liikkeet oikein. Yhtä liikettä tehdään 45 sekuntia, sitten pidetään 15 sekunnin tauko ja sitten jatketaan seuraavaan. Paitsi niissä, missä pitää tehdä niin tavallaan molemmille puolille, niin puolitetaan se aika ja sitten jatketaan seuraavaan liikkeeseen. Tässä oli ihan mielenkiintoisia. Osa mä oon joskus tehnyt ja osa en ole koskaan tehnyt. Saa nähdä, miten se menee. Lähdetään katsoa. Thank you.
oli kyllä hyvä reeni. Täytyy sanoa, että huomaa, että sen on ihan niin kuin ammattilainen tehnyt. En varmaan ihan kaikki liikkeet osannut niin kuin just oikein tehdä, mutta ei niin hyvin kuin pystyin. Ykkösliike oli toi lankku, jossa tehtiin, kierrettiin lonkkaa. Se piti käydä aina lattiassa ja sitten kierrettiin taas toiselle puolelle. Siinä on hirveän tärkeää, että pitää vatsa koko ajan tiukkaan ja sitten lapatuki, ettei lähde lavatuksahtelee taaksepäin. Tässä pitää ihan koko ajan tiukkana vaan. Toisena liikkeenä oli tuommoinen kantapää kosketus, eli siinä pitää olla alasen lattiassa kiinni. Nostetaan eka lavat ylös lattiasta ja lähdetään vuoroterren molemmille puolille koskettaa tuonne kantapäähän. Näin kun saan kantapäähän koskettua. Mulla jäi varmaan johonkin tuohon nilkkaan tai pohkeeseen. Mä oon tätä liikkeen myös aikaisemminkin, mä oon koskaan saanut kantapäähän asti. Ehkä voisi harjoitella, niin se voisi varmaan onnistuakin. Tosi hyvä, tehokas liike. Ihan älyttömän hyvä. Tykkäsin tästä liikkeestä ihan hurjan paljon. Seuraava liike oli siis kolmas liike oli sivulankku. Tää on ollut mulle joskus tosi hankala, varsinkin tonne vasemmalle puolelle, kun tuolla on leikattu olkapää, niin se ei ole aina kestänyt tehdä tota. Mä olin ihan yllättynyt, miten hyvin mä sain sen nyt tehtyä. Kyllä mä pysyin siellä, mutta nyt se pitää paljon se ottaa kyllä. Aivan niinku tuhottoman hyvä kylkiliike. Tota teen kyllä paljon mieluummin kuin niitä käsipainonitkutuksia, mitä monet tekee. Mun mielestä se on niinku liike. Ennemmin tommonen sivulankku siihen. Neljäntenä liikkeenä oli toi jalannostot kyljellään. Sekin oli kyllä tosi tehokas liike. Eli mennään kylkimakuulle ja sit nostetaan pienellä liikkeellä jalkoja ylöspäin. Puolessa välissä vaihdetaan puolta ja tehdään toisellekin puolelle. Tosi hyvin ottaa kylkiin. Ihan älyttömän hyvä liike myöskin se. Et suosittelen kyllä kokeilemaan. Viimeisenä eli viidentenä liikkeellä oli toi knee trap. Mä tein sitä aikaisemminkin. Mulla on vähän se ongelma, että mä meinaan lähteä, niin kun se on crossfit-taustaa, niin lähteä tuolta niin käsillä viskaamaan, eli sieltä otan mauhtia. Mä yritin, alussa tuli, ehkä huomasitte muutamassa toisessa tuli sille, että mä lähdin käsillä ottaa sitä vauhtia, mutta mä yritin sitten sen jälkeen, että nimenomaan vatsoilla noustaan sieltä ja sitten otetaan polvista kiinni ja laskeudutaan hillitysti alas. Ja koko ajan yrittää silleen, että alaselkä pysyy hyvin lattiassa, että sinne ei tule hirveätä mutkaa. 5 minuuttia meni tuohon, helposti voisi ehkä tehdä toisenkin kierroksen. Mut katsotaan, mä menen tekemään nyt mun muun treenin. Ja sitten voisin tehdä vielä toisen kierroksen sen jälkeen. Mut ehdottomasti pointsit Joosua Visurille tästä treenistä. Joosuahan on toinen tästä ristiotteen pojista ja heillä on kyllä tosi hyviä videoita, kannattaa käydä tsekkailemassa, jos treenivideot kiinnostaa, niin on laadukasta settiä. Itse ainakin tykkään ihan hurjan paljon. Kiitos Joosualle tästä treenistä. Jos löytyy muitakin Joosuan treenivideoita, niin pistäkäähän vinkkiä, mä laitan testiin. Hei, nähdään taas seuraavan videon parissa. Morjes!